Jalkapallon miesten EM-kisat käynnistyvät huomenna, kun kisaisäntä Saksa kohtaa Skotlannin Münchenissä. EM-lopputurnauksessa pelaa 24 joukkuetta kuudessa alkulohkossa. Pudotuspeleihin etenevät alkulohkojen kärkikaksikot sekä neljä parasta lohko kolmosta. Kaikki ottelut pelataan Saksassa ja 10 eri paikkakunnalla. Finaali pelataan Berliinissä 14. heinäkuuta. Ja studiossa huomenna alkavia EM-kisoja ennakoimassa Yle Urheilun asiantuntija Markus Halsti. Moi, tervetuloa. Moro, moro. Niin, Markus, huomenna se tosiaan alkaa. Kuukauden mittainen futisjuhla. 24 joukkuetta mukana, kuten kaksissa edellisissäkin kisoissa. Italia, hallitseva Euroopan mestari. Helppo kysymys asiantuntijalle. Kuka voittaa tänä vuonna? Aina helppo. Omat suosikit, ehdottomasti Ranska, laadukas joukkue, erittäin hyviä yksilöitä, Mbappé. Varmasti se timantti siellä. Toinen suosikki löytyy sieltä lohko C:stä, Englanti. Sielläkin erittäin hyvin yksilöitä. Jude Bellingham, jos nostetaan nyt hänet vaikka siitä katraasta esille. Puolustuksessa vähän ehkä heikkouksia, mutta noin kaksi joukkuetta tosiaan on ne ennakkosuosikit. Ja heillä ei mitkään maailman pahimmat alkulohkot myöskään ole. Ei ole pahimmat, jos katsotaan. Sanotaan näin, että helppo alkulohkohan ei ole, mutta jos katsotaan lohko B:tä, selkeästi se vaikein lohko. Niin, no ketä muita joukkuetta nostaisit sitten esille kuin Ranska ja Englannin? Kuka tuosta Euroopan mestaruudesta voisi taistella tuossa kuukauden päästä? No, sanotaan Espanja. Niin kuin sanottu, lohko B on vaikea. Jos he klaaraa nuori joukkue, paljon nuoria tähtiä, tulevia tähtiä Rodrin kesikenttäpelaajan opastuksessa, klaaraa lohkon, menee jatkoon, näen, että he pystyvät kasvaa turnauksen edetessä. Saksa, vaikea sanoa, aika iso kysymysmerkki. Kotikisat, miten vaikuttaa. Sielläkin paljon hyviä yksilöitä, mutta vähän ailahtelevasti pelannut. Maaliskuussa otti hyvät voitot kuitenkin Ranskasta ja Hollannista, että menee Manu jännäksi. Mutta Espanja-Saksa, niin siinä on hyvät kirittäjät. No, Saksasta puheen ollen, otetaanpa yhteys Müncheniin. Siellä paikan päällä on Jussi Vainikka. Jussi, millaisissa tunnelmissa Saksassa odotetaan huomenna alkavia kotikisoja? No, täytyy sanoa, että saksalaiset on ollut tuolla Münchenin keskustassa suorastaan vähemmistössä, nimittäin tuo avausvastustaja Skotlanti on tuonut tänne eri arvioiden mukaan yli 100 000 kannattajaa. Ja se on kyllä sellainen määrä, että aikamoiset juhlat on tälläkin hetkellä siellä varmaan käynnissä. Ja veikkaisin, että tuon ottelun lopputuloksesta riippumatta ne juhlat jatkuu vielä pitkään, mutta kyllä ne Saksankin liput sieltä pikkuhiljaa on alkaneet tulla esiin. Ja sitä toiveikkuutta siitä, että Saksa voisi palata taas arvokisa voittajaksi, niin sitä varmasti riittää myös paikallisesti. Keskuudessa. Niin, millaiset saksalaisten odotukset Die Mannschaftin menestykselle näissä kotikisoissa nyt on? No, voisi sanoa, että ne on muuttunut ehkä enemmänkin toiveikkaaksi kuin vielä viime vuoden puolella. Minkäännäköistä uskoa ei löytynyt. Saksalla on useat vaikeat arvokisat nyt takana. MM-kisoissa kaksi edellistä kertaa ei edes lohkosta jatkoon. Ja se on kyllä sellainen asia, mihin Saksassa ei tietenkään olla tyytyväisiä. Mutta nytkin nuokin Makenkin mainitsemat yksilöt, nyt on nuoria, Florian Wirtz ja Jamal Musiala, tällaisia nimiä, joihin kyllä uskotaan. Ja se toiveikkuus on sana, mikä varmasti paikallisten ajatuksia tästä joukkueesta tosiaan hyvin kuvaa. Ja Skotlanti ei tietysti ole vahvin vastustaja tuohon avausotteluun, joten hyvä esitys tuosta voi hyvinkin siivittää Saksan pitkälle näissä kisoissa. Näin täällä uskotaan. Kiitokset Jussille. Niin, Markus, EM-kisoissa nousee aina yksittäisiä pelaajia ilmiöiksi. Ketkä on sellaisia pelaajia näissä kisoissa, joihin kannattaa kiinnittää katseensa? Tuossa Jussi mainitsikin yhden saksalaisen nuoren taiturin. On Florian Wirtz, upea seurakausi Bayer Leverkusenissa takana, johdatti heidät, oli voittamattomia siinä Bundesliigassa. Toinen tietysti on kyllä Mbappé, Ranskan timantti, joka nyt siirtyy Real Madridiin. Ja hän on, niin kuin näkyy, nolla maalia EM-kisoissa, mutta erinomainen se täsmäase, joka voi kääntää pelin kuin peli Ranskalle. No, tietysti nämä voi myös olla viimeiset kisat yhdelle kaikkien aikojen pelaajista, eli Cristiano Ronaldo. Hänellä on ikää jo 39 vuotta. On pakko nostaa hänet esille, jos mietitään Ronaldon ja Messin vaikutusta tähän moderniin jalkapalloon. Se vastakkainasettelu noiden kahden keskellä, niin siitähän puhuu kaikki. Meet päiväkotien pihalle, meet ihan mihin vaan, niin siellä on aina jompikumpi, kumman kannattaa ja saat kumpia parempia. Ja totta kai aivan mieletön ura,
hänen takanaan. Ja tietysti on vielä vähän edessä, katsotaan, todennäköisesti on viimeiset kisat. Joten nautitaan nyt vanhan herran viimeisistä arvokisoista, jos ne jää näin. Ja uskon tietysti, Portugali on myös mahdollisuudet mennä erittäin pitkällä näissä kisoissa. Niin Cristiano Ronaldo, ikä 39, kaikki aikojen EM-kisojen maalintekijä, pelaa Saudi-Arabiassa. Vieläkö hän on vahvistusjoukkue? Kyllä mä näen tuon vahvistus ja etenkin siinä, miten joukkue pelaa. Et hän on vahvistus. Hän on myös tietysti voi tulla heikkous, jos tulee huonoja pelejä, miten hän käsittelee itsenne, jos huonoja pelejä pitää tulla vaihtoon. Nähtiin MM-kisoissa, ei ollut ehkä ihan se kapteeni ruumiillistuma, mitä oltaisiin haluttu nähdä. Et siellä heitteli vähän pulloa eikä ollut tyytyväinen. Mut näen itse kyllä, että kyllä Ronaldo edelleen se halu, se drive, mikä hänellä on koko hänen urasaikana ollut, niin totta kai hän, jos kuka haluaa päättää tämän hyvin. Kiitos paljon, Markus, vierailusta. Kisojen jokainen ottelu nähdään Ylen kanavilla.